Joskus tarvitsee kulkea pitkä matka yksin huomatakseen, että vain yhteistyön kautta on oikea suunta löydettävissä. Myös elokuva on useiden ihmisten luovuuden yhteensattuma. Tekemisen tasapaino löytyy mahdollisuudesta kuunnella muitakin kuin itseäsi. Seuraavaksi kerromme teille suunnan kadottamisesta ja sen uudelleen löytämisestä. Kävin itse aikanaan kuvispainotteisen peruskoulun ja yläasteella samalle luokalle tuli uusi kaveri, joka vaikutti suhtautuvan samalla intohimolla Jurassic Park- ja Tähtien sota-elokuviin kuin minä. Tuo kaveri oli Toni. Päädyttiin usein koulun jälkeen keskustelemaan elokuvista, kun satuttiin vieläpä asumaan samassa naapurustossa. Vuoden 1999 lopulla osallistuin tuttavani toiseen lyhytelokuvaprojektiin, jota olivat tällä kertaa suuremmalla ryhmällä tekemässä. Tässä synkässä kahden maailman välissä tapahtuvassa Hajamieli-nimisessä elokuvassa toimin pääasiallisena kuvaajana, koska minulla oli nyt oma kamera. Näyttelin myös muutamassa sivuroolissa, joita tässä suurhankkeessa riitti lukuisia. Epäilyttävä tyyppi vai mitä se on? Olisikohan kyseessä aivopesu? En usko. Hänet pitäisi tappaa. Kuvasimme pitkin Tamperetta, ja vaikka teimmekin ennakkoluulottomasti hyvällä porukalla, ei projekti tuntunut minulle omakohtaiselta. Halusin edelleen ohjata omia elokuvia. Kuvataideluokalla piti tehdä lopputyö, ja suunnittelin Pimeä kellari-nimisen lyhytelokuvan, jossa isäni näyttelemän miehen vaimo oli kadonnut. Poliisin tutkiessa katoamista aviomiestä piinasivat oudot painajaisunet, joissa näki vaimonsa kuolevan mustaan kaapuun pukeutuneen murhaajan toimesta. Päivää! Me jatkamme kyllä vielä tutkimuksia, mutta peli on loppu. Hyvä. Lopulta poliisi ilmoitti julistavansa vaimon kuolleeksi, ja aviomies joutui yhä syvempään ahdinkoon, joka ei jäänyt myöskään naapurissa asuvalta tytöltä huomaamatta. Elokuvan lopussa mies kävelee uniensa pimeään kellariin ja löytää sirpin. Hän pakenee, kaatuu ja katkaisee niskansa. Lopulta näemme kellarin pimeydessä hahmon, sirppi kädessä. Hahmo paljastuu naapurin tytöksi. Vaikka Pimeä kellari oli tunnelmallinen, olivat sen henkilöhahmot etäisiä karikatyyrejä, eikä varsinaista käsikirjoitusta ollut. Oli vain lista kohtauksista ja kuvista, jotka halusin kuvata. Meillä oli siinä kuvaamataidon luokassa erikseen tällainen editointihuone. Toni siellä sitten tasaisesti joka viikko istui leikkaamassa. Voiko sanoa, imeydyin mielenkiinnosta sinne samaan editointihuoneeseen. Aloin antamaan sitä vierestä kommentteja, joihin Toni sitten aina heitteli ideoita vastapalloon. Se oli kuitenkin niitä ensimmäisiä hetkiä, kun me alettiin puhua keskenämme elokuvan teosta. Yläaste päättyi ja sain stipendin harrastuneisuudesta videoeditoinnin parissa. Seuraavaksi lähdin Tampereen ammattiopistoon opiskelemaan viestintää. Ensimmäisenä vuonna ammattiopinnot keskittyivät pääasiassa typografiaan ja painotekniikoihin. Koska näiden opiskelu ei kiinnostanut minua, syntyi jälleen tarve tehdä jotain omaa projektia. Vuoden 2001 aikana suunnittelin ja kuvasin 2 eri lyhytelokuvaa. Ensimmäinen oli Verkoille, joka oli dokumentaarinen lyhytelokuva isästäni Näsijärven jäällä muistelemassa omaa kuollutta isäänsä. Toinen oli fiktiotarina, jossa isäni esittämä päähenkilö sai vihjeen mennä tutkimaan metallin paljastimella Valkeajärvi-nimistä seutua. Hän löysikin lopulta ratakiskot, jotka veivät suoraan järveen, mutta sai samalla peräänsä mysteerimiehet, jotka yrittivät kaikin keinoin estää tämän pääsyn järvelle. Kohtaus, jossa päähenkilö löysi metsästä mystiset ratakiskot, kuvattiin Tampereen Pyynikin uittotunnelin vierellä.
Veimme aidot 3-metriset ratakiskot oikealle Valkeajärvelle vain yhtä kuvaa varten. Loput kohtaukset kuvasimme Ruovedellä, jotka olivat täynnä toimintaa. Jumalauta, ota kiinni se! Oli mahtava tehdä jotakin toiminnallista ja teimme hyvällä hengellä. Sen saatana saa sitä kiinni. Perkele, nyt mennään. Meidän laatukka tiellä pysyy. Isäni sekä naapurin miehet juoksivat pitkin metsiä tai ajoivat rallia pitkin hiekkaisia kyläteitä. Minä juoksin kameran kanssa perässä kohtauksesta kohtaukseen. Vaikka toiminnallista lyhytelokuvaa oli innostava tehdä, oli se kuitenkin vain taas yksi projekti, jossa ei ollut selvää tarinaa tai käsikirjoitusta. Ja nyt lähdetään helvettiin tältä järveltä. Vuoden 2001 lopulla tietämykseni videoeditoinnista oli kasvanut, joten päädyimme hankkimaan minulle kotiin oman editin. Pystyn leikkaamaan lyhytelokuvia nyt omalla tietokoneellani. Päätin hankkia vielä digitaalisen mini-DV-kameran. Analoginen aika jäi historiaan. Yläasteen jälkeen olin itse muuttanut Helsinkiin ja 2 vuoden kiertolaisuuden jälkeen palasin takaisin Tampereelle. Keväällä sitten päätin käydä moikkaamassa Tonia. Huomasin kyllä heti, että elämä siellä oli muuttunut vauhdikkaaksi. Muutoinkin kuin elokuvan teon saralla. Halusin saada lisää kokemusta tekemisestä, joten osallistuin ammattikoulussa opiskelukavereideni muodostaman pappatuotannon projekteihin, muun muassa näyttelijänä ja leikkaajana. Saimme tehtyä lopulta 4 lyhytelokuvaa. Korpi, Latamon lapset, Sankarivarjo sekä Kesävyön painajainen. Kun ammattikoulu läheni loppuaan, piti siellä tehdä opinnäytetyö. Halusin tehdä jälleen lyhytelokuvan, mutta tällä kertaa tarkoituksena oli panostaa siihen aivan uudella tavalla. Isäni lisäksi projekti tarvitsi toisen hankalan roolin näyttelijän. Henkilö, joka siihen lopulta suostui, oli Jermu. Kun Toni sitten yllättäen pyysi mukaan elokuvaprojekteihinsa, niin suostuin sen enempää pohtimatta. Siitä lähti sellainen tekemisen polku, jota en itse olisi osannut aavistaa. Kauhealla räminällä saata. Jes. Yes. Säikyteltiin äsken. Ketä? Sitä naista tuolla, kun mä tulin metikasta.